Tervetuloa Pikkukauhujen jouluuutislähetyksen pariin jälleen kerran. Aloitamme lähetyksen Karhujen joululahjalistan esittelyllä. No niin, eli tässä on tää lelukirja. Ja tässä on tää Lego-kirja. Joo, mä huomaan. Mut mitä me sieltä pyydetään joulupukilta? Eikö siis nää on meidän lahjatoivelista. Mutta eihän me nyt mitään babypon-nukkeja tai muita tyttökäysyjuttuja haluta sieltä. Mutta me voidaan myydä ne, mitä me ei haluta eteenpäin, ja sitten niillä rahoilla ostaa karkkia, pelejä ja kaikkea muuta, mitä näissä ei ole. Siis mä tykkään sun opportunisesta ajatusmaailmasta, mutta musta tuntuu, että tää homma ei mene niin. Voi olla, että me ei saada mitään, jos tuntuu kuulee suunnitelmassa. Meinaatko? Joo. No voihan! Pikkukauhujen leffasuunnitelma etenee hitaasti, mutta varmasti. Työnimellä Pikkukauhut vastaan Aurorien monsteri oleva elokuva on hitaasti edennyt käsikirjoitusvaiheesta näyttelijöiden valintaan. Mian Catville ei ole vielä vastannut kieltävästi tarjoukseemme ja odotamme, jos saisimme hänet vielä leffaamme. Siis sivuosahan se on, kun me sitä tähditämme, mutta olisihan se hienoa päästä oikean tähden kanssa tekemään töitä. Mutta siirrykäämme eteenpäin hieman huolestuttavampiin uutisiin. Tavamme Taaperon on alkanut kovasti kävelemään ja kiipeämään. Olemme toistaiseksi onnistuneet välttämään suoraa kontaktia, mutta tilanne on vakava. Aina päiväunien aikaan pääsemme laskeutumaan hyllyjemme linnoituksilta ja hakemaan ruokatarvikkeita. Valitettavasti suklaavarustamme on loppumassa. Lähettäkää pikaisesti apua. YK, NATO, Panda, kuka vaan. Luuleeko sä veikkaa, että toi avunpyyntö ihan oikeasti toimii ja me saadaan suklaata? No on se joka ikinen aikaisempi vuosi toiminut. Aina on suklaata tullut jouluksi tällä. Miksi se ei nyt toimisi? Kuka se nyt on optimalistinen opportunisti tällä kertaa? Okei, no ehkä se ei ollut mun parhaita ideoita, mutta palataan tänne ja siirrytään seuraavaan uutisiin. Meitä kauhean vaivaa nyt joulustressi, kun maailmassa on miljoonia videopelejä, elokuvia, kirjoja ja kaikkea muuta kivaa, niin Pikkukauhut on ikävän tilanteen edessä. Me joudutaan valittamaan mitä tehdä, ja kaikkeen ei ole aikaa. Olemmekin ehdottaneet Suomen hallitukselle, että vuorokautta pidennettäisiin 73,5 tuntiin. Täten meillä olisi siis pieni mahdollisuus tehdä osa niistä asioita, joita haluamme tehdä. Jotta tässä onnistuttaisiin, olemme myös suunnitelleet raketin, jolla maan kiertoliikkeen saisi hidastettua. Sen voisi asentaa vaikka eduskuntatalon katolle. Viimeiseksi Kolanalle haluaisi sanoa jotain kilpailevasta tuotteesta. No niin, kiitoksia. Ja juokaa kolaa ja vain sitä oikeaa kolaa. Älkää ottako mitään sellaista P-kirjaimella alkavaa juomaa tai vielä kauheampaa jotain kopiotuotetta. Kokis on ainoa kunnon kolanallen juoma. Sen juominenkin lämmittää mukavasti, kun käy siellä pakkasessa kolarekan luona. Vaikka tää alkaa mennä mainoksen puolelle, eikä meille maksettu mitään sponssaamisesta. Katkaisen nauhoitus! Hei. Mulla on oma spiikki kesken tässä vielä. Sponssit maksaa ja meillä on saatu pennin pyörykkää tästä. Niin, ei tehdä tästä liian vaikeaa. Meillä on ihan tarpeeksi ongelmia siitä hakkerista, joka mainostaa perunaa joka vuosi meidän RSS-syötteessä. Siinä se perunajuttu taas muuten menee. Okei, mutta siinä oli tämänvuotinen uutislähetys. Kiitoksia kaikille katsojille seuraamisestamme. Ei muuten näy seuraajia tällä kanavalla. Vink vink. Kiitos kuitenkin katselusta koko meidän toimituksemme puolesta ja toivotamme kaikille hyvää ja rauhallista joulua. Moi! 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 Ja moi!